Juu, sieltä sivusta katot niitä heliluutteja. Lustima on siinä puoli ruutua. Miksi vittu se ei ottanut mulla taakot? Se otti multa poltti. Annettiin shooting floorissa. Joo. Ai sä oot missä? Annettiin shooting floorissa. Lusti, onko sulla syrrei monta? Ei yhtä. Ei yhtään. 2. Heitä yksi. Noniin, sit mennään. Minne se kuoli se nakke, jolla oli se ase? Kaksi shooting floorissa. Joo, mä tapoin toisen tästä shooting floorista. Mä yritän päästä heliluutin suuntaan. Joo, mä koitan luutata tämän. Ota se boltti siitä. Joo, sain. Jes, mä sain hiilen.